Tuleva sotasankari ja Mannerheim-ristin ritari Teppo Taneli Hirvikunnas syntyi 4. kesäkuuta vuonna 1919. Hän syntyi opettajaperheeseen, nimittäin hänen molemmat vanhempansa työskentelivät opettajina. Teppo syntyi Puumalassa, mutta koulunsa hän suoritti Helsingissä, valmistuen lukiosta keväällä 1939. Varusmiespalveluksen hän lähti talvisodan jälkeen vuonna 1940 suorittaen sen osittain rintamalla, osittain jalkaväen koulutuskeskus Kutosessa Kuopiossa. Hän kävi reserviupseerikurssin numero 47 ja itsenäisyyspäivänä 1940 hänet ylennettiin reservin vänrikiksi. Ja sitten tähän reservin vänrikin vastaavan ratsuväen arvoon reservin kornetiksi maaliskuussa 1941. Teppo kuului Helsingin ratsuväkisuojeluskuntaan vuosina 1938-1940. Mä oon harmissani osittain näitä videoita tehdessä siitä, että monen ritarin kohdalla heidän yksityiselämästään ei löydy juurikaan hirveästi tietoja. Sodan urotekojen jälkeen kuitenkin mua lähtökohtaisesti kiinnostaa eniten siviilielämä, eli mitä kaikkea nämä sankarit on tehneet ennen sotia taikka sen jälkeen. Toki Teppokin oli suhteellisen nuori, päälle parikymppinen, kun hän joutui sotaan. Eihän siinä ajassa ihminen kerkee hirveästi mitään tekemään. Aina jatkosodan alusta asti Teppo soti joukkueen johtajana ja sitten tiedustelupartion johtajana Hämeen ratsurykmentissä. Hän teki näitä partioreissuja muun muassa Ilomantsi, Tolvajärvi, Äkläjärvi, Vegarus, Suojärvi, Onkamus, Nimijärvi, Kivantsun välillä. Etenkin partiomiehillä on äärimmäisen suuret riskit sodassa. Jatkuvasti täytyy olla valppaana, sillä vihollinen voi tupsahtaa ihan mistä vaan vastaan ja ampua. Teppo joutui todistamaan tämän 25. elokuuta vuonna 1941 ollessaan Onkamuksessa partiomatkalla. Hän haavoittui, mutta sen verran lievästi, että hän pääsi takaisin sotimaan. Haavoittumisesta parantuneena Teppo määrättiin joukkueen johtajaksi 94-miehiseen osaston 8. maaliskuuta. Tämän osaston tarkoituksena oli lähteä Äänisen Limosaaresta kohti Vodlajoen suuta, jossa oli tarkoitus tuhota vihollisen hinaajia ja muita tämmöisiä vesikulkeisia ajoneuvoja, vihollisjoukkoja ja sitten näiden vihollisjoukkojen majoitusrakenteita. Joidenkin arvioiden mukaan tuonne Vodlajoen suulle oli talveksi jätetty jopa 50 merenkulkualusta ja nämä haluttiin tuhota ennen jäiden lähtöä. Tämä siirtymämatka Limosaaresta Vodlajoelle oli aika haastava, nimittäin pelkkää linnuntietä matka oli tuommoinen 40 kilometriä. Haastavassa ja lumisessa maastossa taistelutarvikkeiden kanssa tämmöinen siirtymä on fyysisesti raskas miehelle kuin miehelle. Fyysisesti raskaasta matkasta johtuen tämä partiomatka oli aika tuhoon tuomittu. Suunnitellut aikataulut eivät pitäneet miesten hitauden ja epäonnisen suunnistamisen takia. Tämän takia sitten alkuperäisestä suunnitelmasta luovuttiin ja hätäpäissään koko tehtävä käännettiin päälaelleen. Tehtiin niin sanotusti hätäisiä ratkaisuja, jotta tämä tuhoamisretki saataisiin maaliin vastoinkäymisistä huolimatta. Lopuksi suomalaiset pääsivät määränpäähän monen tunnin hiihdon jälkeen. Miehet olivat totaalisen väsyneitä ja kuka nyt ei tommosen rämpimisen jälkeen olisi väsynyt. Kuitenkin täytyy painottaa, että ei ole mitään pelkkää hiihtoa, vaan tämä hiihtoa kuljettaen jatkuvasti sotakalustoa mukana vaikeassa lumisessa maastossa. Lähes saman tien, kun suomalaiset pääsivät määränpäähän, aloitettiin taistelut vihollista vastaan noin kello 4 aamuyöllä. Teppo miehineen kerkesi taistelemaan noin tunnin verran, tuhoten useita vihollisen majoituspaikkoja ja tusinan verran vihollisia. Tämän jälkeen tuli käsky vetäytyä Äänisen jäälle, jossa oli tarkoitus hiihtäen vetäytyä 13 kilometrin päähän Vasilin saareen. Täällä Vasilin saaressa piti sitten olla suomalainen hevoskolonna odottamassa ja ottamassa vastaan väsyneet suomalaissotilaat. Jo valmiiksi uupuneille suomalaisille, että 13 kilometriä oli kammottava matka. Kovakuntoisimmat hiihtäjät menivät tietenkin ilman ongelmia edessä, jonka johdosta ei niin kovakuntoiset jäivät jälkeen. Tästä syntyi tämmöinen niin sanottu etana-efekti ja jonot venyivät aika pitkiksi. Teppo oli minun ymmärryksen mukaan aika kärjessä hiihtämässä.
Kaikki suomalaiset pääsivät kuitenkin määränpäähän lähelle tätä kohdesaarta. Ja tämän jälkeen aamun hämärissä suomalaisjoukot ampuvat saaren lähellä valomerkin noin 100 metrin päässä saaresta. Saaresta vastattiin valomerkillä, kuten oli sovittu. Suomalaiset luulivat päässensä turvaan. Vihdoinkin pääsisi lepäämään ja pois taisteluista. Valitettavasti vihollisilla oli ollut tieto tästä suomalaisten suunnitelmasta. Heillä oli jopa tieto tästä valomerkin antamisesta, johon he vastasivat omalla valomerkillä. Ei mennyt kauaakaan, kun saaresta alkoi tulitus kohti suomalaisjoukkoja. Tämmöisen asian voi tulkita varmana kuolemana. Suomalaiset olivat jäällä ilman minkäänlaista suojaa, kun viholliset ampuivat saaresta. Luonnollisesti suomalaiset yrittivät perääntyä, mutta viholliset lähtivät jäätä pitkin juoksemaan ja saartamaan suomalaisia. Väsyneet suomalaiset yrittivät epätoivoisesti taistella vihollista vastaan, ja Teppo oli yksi näistä sotilaista, joka jäi asemiin taistelemaan. Suomalaisten tappiot olivat raskaat, sillä vihollisilla oli kaikin puolin etulyöntiasema. Yksi kerrallaan suomalaisten aseet vaikenivat, joka kertoi tappioista. Useat suomalaiset onnistuivat kuitenkin pakenemaan paikalta. Valitettavasti Teppo jäi taistelemaan kohtaloikkain seurauksin, ja hän kaatui tuossa taistelussa. Tästä tapahtumasta selvinneet suomalaiset pääsivät omiensa luo, mutta he olivat niin uupuneita, ettei heidän tapahtumaselostuksistaan saanut yhtään mitään selvää. Meni päiviä ennen kuin he osasivat oikeasti kertoa, että mitä tapahtui. Kertoko tämä teille katsojille jotain tuon reissun raskaudesta? Noin puolet miehistä, jotka osallistuivat tuohon partiomatkaan, jäivät sille tielle. Teppo kaatui suorittaessaan tehtävää, jonka eteen hän teki kaikkensa. Tuon partioretken jälkeen, 10 päivää Tepon kaaduttua, 20. huhtikuuta Teppo nimitettiin Mannerheim-ristiin ritariksi numero 53. Nimitysperuste on pitkä ja tunteikas. Teppo teki kaiken niin kuin piti ja teki kaikkensa isänmaansa eteen viimeiseen pisaraan saakka. Hän joutui maksamaan siitä kalleimman mahdollisen hinnan, oman henkensä. Rauha hänen muistolleen. Tepon perhe joutui kokemaan toisenkin tragedian sodan aikana. Jatkosodan aikana Tepon vanhempi veli haavoittui vaikeasti ja menehtyi sairaalassa. Veljeskaksikko on siunattu Helsingin Huopalahden sankarihautuumaalle. Teppo kentälle jääneen. Yksi kysymys mulla itselläni heräsi mieleen Tepon tarinaa tutkiessa. Se, että miten viholliset saivat tiedon tästä suomalaisten aikeista päästä takaisin omiensa luo. Miten ihmeessä vihollinen sai tiedon tästä ja jopa tästä valomerkin antamisesta? Minne se hevoskolonna jäi, jonka piti vastaanottaa suomalaiset sotilaat? Tähän mä en löytänyt vastausta, ja se jääkin mysteeriksi. Sellainen oli jälleen yhden kaatuneen sankarin tarina. Jos tykkäsit videosta, heitä yläpeukku ja laita kanava tilaukseen, niin sä näet jatkossakin nämä videot. Videot, joilla mä haluan tuoda pinnalle tämän maan itsenäisyyden hinnan. Sitä ei koskaan saa unohtaa. Kiitos katsomisesta, me nähdään taas seuraavassa pätkässä. Se on morjes!